Eli täällä Amuus on haastattelussa Pekka Lehtosaari, Soppalinnan salaseura, ennakkonäytöksen jälkeen. Ja sä oot toiminut tässä elokuvassa kääntäjänä ja dubbaajana, niin onko nämä kaksi asiaa, jotka usein yhdistyy? No kyllä, ei aina, mutta on selvää, että itse nauhoitustilanteessa niin saattaa olla, että jokin, mitä kääntäjä on päässään huomannut, niin ei välttämättä oikein istu siihen kohdallekaan. Että mä olisin normaalisti varmasti antanut tämän jollekin kääntäjälle, mutta kun ties, että tämä on eläviä ihmisiä, toi huulisynkkaa niin vaikea rakentaa siinä. Silloin mä totesin, että sen sijaan, että mä kiroilen jotakuta muuta, ei kun siis tarkoitan kiroon jotakuta muuta teatterissa koko ajan tai studiossa, niin mun on parempi ottaa itse vastuuta tästä. Et silloin kun itse tekee, niin tietää, että minkä taakse jättää, sen estää löytää, niin sitten on paras tehdä mahdollisimman hyvin se pohjatyö ja sitten katsoa studiossa, että voiko siitä vielä parantaa. Joo. Joudutko kääntämään niin kuin virosta suomeksi vai Ei, mulla oli tästä totta kai viron kieli, koska se on se, mitä ne puhuvat, mutta sitten mulla oli myös englanninkielen käännös tästä näin, että työskentelin näiden molempien kanssa. Joo. No, kuinka paljon toistoja sitten duppauksessa jouduttiin tai yleensä joudutaan ottamaan? Ottoja. Niin. Se riippuu ihan repliikistä, että joskus hirveän yksinkertainen simppeä repliikki, josta luulisi, ei kuvitelmissakaan uskoisi, että tämän kanssa voisi olla mitään ongelmia, niin sitten yhtäkkiä se on tosi hankala. Ja sitten joku pitkä litani, joka ajattelee, että tätä me tehdään varmaan puoli päivää siellä, niin humpsissa vaan tipahtaa sinne kohdalleen. En pysty, niin kuin sanotaan 80 pitkän elokuvan jälkeen, en pysty vieläkään sanomaan, että mikä tulee olemaan se hankala repliikki ja mikä sitten se helppo. Mutta totta kai me oli tässä, niin kuin kaikki esiintyjät on ammatti-ihmisiä ja valittiin tähän juuri sen takia, että he sopivat rooleihin ja sitten, että he ovat hirveän lahjakkaita, niin sen takia meillä ei mitään semmoisia lapsipuolen ongelmia tässä ollut, että kaikki meni sillä tavalla kyllä oikein hyvin. Joo, no miten sitten yleisesti ottaa, onko tunnelma dubbausstudiolla rento vai hektinen? No pyritään, ettei kumpaakaan. Että ideana on se, että jos tulee jotain hauskaa mieleen, niin sen saa aina sanoa, koska siinä on äänittäjä, ohjaaja ja näyttäjä, se on vain kolme ihmistä. Niin pyritään, että näillä olisi niin kuin mukava olla ja he luottaisivat toisinsa. Mutta sitten sillä erotuksella, että jos jotain hauskaa tulee mieleen, niin se ei saa syödä paljon aikaa. Koska kun me otetaan yksi repliikki, niin siinä ei mene kuin muutama sekunti. Kun me katsotaan se repliikki, se menee muutama sekunti. Jos me päätetään ottaa se uudestaan, menee taas vaan muutama sekunti. Mutta jos joku yhtäkkiä päättää sanoa, että hei kuule, viime kesänä kun mä olin Kreetalla, niin siellä satuttiin syömään sanan lammaspaistia. Nappas, kun mä kerron nyt sen ohjeen ihan alusta pitää. Ensin otetaan lammas. Niin sitten yhtäkkiä meidän kuluukin studioaika, joka kuitenkin maksaa aika paljon. Siinä on sentään kolme ihmisen palkka plus sitten se laitteisto ja tila yhtä aikaa. Niin silloin katsotaan, että nyt tulee aika paljon hintaa tällä lammasreseptille, jos vaikka 15 minuuttia puhutaan siitä. Niin hektisyys, ei siitä ei tule kiva fiilis kyllä ollenkaan, mutta sitten se, että jos siihen rentouteen kuluu paljon aikaa, niin lopputulos on se, että me ei saada paljon repliikkejä kasaan ja niitä meidän kuitenkin pitäisi ottaa. Joo, mielenkiintoinen vastaus. No sitten onko oikeita näyttelijöitä vaikeampi dubata kuin animaatiota? On aina vaikeampi, koska animaatiossa tietyn kokemusmäärän jälkeen sä tiedät ne niksit, millä sen saa näyttämään hyvin uskottavalta. Mutta, ja se johtuu pitkälti siitä, että animaatiossa nämä huulien liikkeet ovat hyvin selkeitä, jolloin kun sä näet jotain selkeästi, niin tiedät, että miten sä pystyt niin kuin fuskaamaan tämän kuulostamaan joltakin muuta. Mutta silloin kun oikeat ihmiset puhuvat tällä tavalla, se on pikkusen epäselvää, niin siinä on niin kuin mahdotonta saada juuri täsmällistä, koska siellä niitä huulien liikkeitä ei oikein ole olemassa. Niin se, että mitä selkeämmät huulehan on liikkeet, esimerkiksi jos tässä elokuvassa oikeitten näyttämä, ihmisten näyttämä elokuva tulee, jossa kaikki käyttäisi niin kuin huulipunaa samalla tavalla kuin Batmanin Jokeri, niin se olisi paljon helpompaa kuin silloin, kun ihmisillä ei ole huulipunaa. Mitä selkeämmät ne liikkeet on, niin selkeämmin siinä on mahdollisuus saada niitä äänteitä. Ja sitten kun on hyvin sellaisia vähän mutisevia tai epäselviä, niin siellä on hyvin hankala. Mikään ei näytä oikealta ja kaikki näyttää oikealta, kenenkään ei tule sellainen fiilis, että hei nyt se on siinä. Toinen ero, mikä on sitten elävissä näyttelijöissä ja piirroshahmoissa, on se, että piirroshahmothan eivät hengitä muuta kuin dramaturgisesta syystä. Että he aikovat sanoa jotain tai huokasivat syvään tai jotain, mutta ihmiset ne hengittää koko ajan. Tämä on sellainen, mikä sitten kun me tavataan koko päivä ympärillä hengittäviä ihmisiä, niin yhtäkkiä katsoo elokuvassa ihmistä, joka ei hengitä, niin me ei tiedosteta, mutta se tuntuu oudolta. Meidän pitää hirveän tarkkaan katsoa, että miten nämä
henkilöt myös hengittävät. Siellä se pitää laittaa käännökseen mukaan, että hengittää ulos, hengittää sisään, hengittää nenän kautta ulos, hengittää nenän kautta sisään. Tämä on kaikki sellaista informaatiota, joka ei varmaan tietoisesti välity katsojalla, mutta jos se puuttuu siellä, niin tuntuu siellä, että he olisivat jotain zombieita nyt, kun nämä ei tunnu eläviltä nämä tyypit. Joo. No, kuinka vaikea sitten on ajoittaa nuo repliikit suun liikkeisiin? No ei kovin hankala, koska nuo näyttäjät on hirmo lahjakkaita. Ja sitten nykyään, kun me ollaan digitaalitekniikan kanssa tekemistä, niin meillä on mahdollisuus leikata palasia repliikin sisältä. Meillä on mahdollisuus ihan pikkusen, ei paljon, mutta vähän rutata sitä ääntä, pikkusen venyttää sitä ääntä. Eli siellä on tekniikkaa on tullut hirveän paljon, sanotaan siitä, mitä se oli 90-luvun alussa, niin hirveän paljon tekniikkaa on tullut avuksi siinä. Se koko nauhoitusprosessi on nykyään paljon nopeampi ja sitten on paljon juttuja, mitä se pystyy tekemään siinä. No, mitkä on sitten ollut sun mielenkiintoisimmat tekemät duppaukset ohjaajana ja toisaalta ääninäyttelijänä? Ehkä tämä Sofien valinta, kuka lapsista siellä on rakkain. Sanotaan, että siellä on sellaisia juttuja, jotka on jääneet todella lämpimästi mieleen, niin siellä on joitakin jostain syystä viidakkokirja oli yksi ensimmäisiä pitkiä leffoja, mitä olin tekemässä, niin siitä monet näyttelijätkin sanoivat, että se tunnelma oli aika semmoinen viidakkofiilis siellä, mitä oli. Ja sitten meillä oli Mowglia näyttelemässä tämä Anthony Bentley, ja johtuen aikatauluista meillä tuli kuin yhdelle illalle kaikki hänen repliikit, mikä on koulupäivän jälkeen, lätkätreenit, läksyt, ja sitten vielä 7 tuntia duppausta siihen päälle, niin se on aika rankkaa, jolloin sitten tehtiin Antonin kanssa niin, että aina kun me saatiin sivu valmiiksi, niin me revittiin se sivu pieneksi silsuksi ja heitettiin ilmaan. Minä siellä ohjaamon puolella ja hän taas siellä puhumon puolella. Ja Antoni sanoi, että hän vielä tänäkin päivänä muistaa, että kuinka hän innolla odotti, että vielä yksi repliikki, niin taas päästään repimään yksi sivu. Se oli tietysti valkoinen kuin lumimaasto. Se oli sellainen, mikä jäi hyvin mieleen. Sitten oli Mauri Kunnaksen joulupukki ja noitarumpu. Että se oli siinä mielessä poikkeuksena, kun tuli vastaan, niin oli täysin vapaat kädet, mitä tehdä sen kanssa, kun näähän on suomalaisia, ne on Mauri Kunnaksen luomia hahmoja. Ja näin ollen, mullakin on kaikki Kunnaksen kirjat, nämä lastenkirjat hyllyssä, niin oli ihana istua alas ja lukea niitä kirjoja läpi ja miettiä, että minkälaisella äänellä toi hahmo puhuisi ja kuka näyttelijä sopisi tämän ääneksi ja niin poispäin. Se, että yhtäkkiä sun ei tarvitse toteuttaa jotain, mikä on tehty jossakin Hollywoodissa, vaan sä saat ihan vapaasti niin kun miettiä, että mitenkäs tämä tehtäisiin. Mm-hmm. Ja sitten itse duppauksesta varmaan kolmanneksi sanoisin sellainen, mikä oli mielenkiintoinen ja erilainen, niin oli sitten tämä Röllin sydänelokuva, että pääsin sitten ohjaamaan myös sen englanninkielisen duppauksen Lontooseen. Ja se, että mulla on Mackenzie Crook, siis yksi Pirates of the Caribbean tähdistä, niin kuin siellä kopissa esittämässä Rölliä, tekemään, että kun saattaa vielä vähän enemmän niin kuin Allu Tuppuraiselta sinne noin poispäin, niin se oli tosiaan sellainen, että hei, nyt meillä on suomalainen hahmo, jota joku menestynyt kansainvälinen englantilainen näyttelijä duppaa, eikä niin, että me dupataan niiden juttuja, niin se oli aika mahtava kokemus. Wow. Joo, no, sitten sä oot toiminut myös käsikirjoittajana, niin onko duppaamisessa ja käsikirjoittamisessa jotain yllättävää samaa? No, duppaamisessa ja käsikirjoittamisessa on se yllättävä sama, että molemmissa ollaan tekemisissä näiden repliikkien kanssa. Ja mä luulen, että yksi sellainen, mikä auttoi paljon käsikirjoittajan ammatissa, oli se, että kun sä saat elokuvan dupattavaksi ja sä tiedät, että täällä on käynyt läpi nyt käsikirjoittaja ja sitten joku elokuvasäätiö ja elokuvakana ja ohjaaja ja tuottaja ja monet ihmiset on lukenut sen ja monella on ollut mielipiteitä siitä, niin sä tiedät, voit olla melko varma, että siellä ei varmaan ole mitään repliikkiä huvipuoksi, vaan niin kuin musta tuntuu fiiliksellä, vaan että näillä kaikilla repliikeillä on merkitys. Ja sitten kun sä rupeat kääntämään sitä suomeksi, niin sitten pitää uudestaan miettiä, että mikäköhän se asia sisältö nyt sitten on, mitä kaikkia merkityksiä tässä repliikissä on, ettei sitä elokuvasta yhtäkkiä niin kuin katoa vaan jokin taso. Hmm. Niin se, että on oppinut siihen, että monet ihmiset ajattelee, että elokuvadialogi on sellaista, että kunhan nyt hölistään, niin kyllä siitä leffa tulee. Kun oikeasti se on ihan hyvin pilkun tarkka, ihan sidossanoista keskustella, että pitääkö tässä olla ja kun vai ei ollenkaan kumpaakaan. Niin se, että oppi siihen, miten kurinalaista ja mitä kaikkea sillä dialogilla pyritään välittämään siinä, ja että se kaikki dialogi on todella tärkeää ja sitä pitää ajatella, niin se oli varmaan semmoinen hyvä läksy, minkä oppi tuolta duppauspuolelta ihan tätä niin kuin käsikirjoitustyötä varten. Joo, ja sitten mulla on viimeinen kysymys, että millaisille ihmisille suosittelisit nyt tätä Soppalinnan salaseuraa? No heti ensimmäisenä kun näin sen, niin sanoin
tuottaja Jesse Frykmanille, että tämä on mun mielestä niin kuin tämmöinen viisikko kohtaa Astrid Lindgrenin. Eli sanoisin, että tämä eroaa useimmista tämän hetken koko perheen lasten elokuvista sillä, että tässä on vaan niin kuin yksi taso. Eli kun nykyään sä menet katsomaan jotain lasten elokuvaa, niin siellä on aikuisille viittauksia Tappajaihin ja Manaihin ja Scarfaceen, mitä lapset eivät voi ymmärtää, kun he eivät ole nähnyt näitä elokuvia. Ja lapsille sitten jotain omaa semmoista ehkä fyysistä hauskaa kommelusta sitten olemassa siellä. Eli tässä on niinku sellainen elokuva, että siinä sekä aikuiset että lapset kokee sen saman jutun. Ne jännittää ja nauraa samoja asioita niin kuin ennen vanhaan oli, ennen kuin tuli tarpeelliseksi maksimoida jokaisen lasten elokuvan tuotto sillä tavalla, että saadaan aikuisten pääsyliput sinne mukaan. Niin tämä tuntuu sillä tavalla mukavan vanhanaikaiselta. Mulla ei ole tietenkään, mä en voi sanoa ollenkaan mitään siihen, että miten nykyään lapset ottaa tällaisen vastaan, että haluaako ne hirveästi sitä vauhtia ja mätkimistä vai onko tämmöinen salaperäinen seikkailumysteeri vielä sitten in. Luulisi, että onko se nyt on ollut monta sataa vuotta kirjallisuudessa, niin minne se olisi yhtäkkiä 10 vuodessa kadonnut. Joo, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitoksia.